morning. It's coffee time. Outside. Täällä naturen keskellä. Coffee is good in outside. Breakfast on syöty sisällä. Lämpimässä, kun aurinko lämmittää mukavasti kämppää taas, tai naamaa 50 asteiseksi, niin ei ehdi breakfast, pitää syödä nopeasti, että ehtii pois sieltä saunasta, vaikka avaa oveni. Tai kyllä se kämppä viilenee, kun avaa oven, mutta silti naama, se aurinko jotenkin saa sen naaman 50 asteita. Mä en tiedä, mistä se taikoo sitä lämpöä niin paljon, mutta jotenkin se saa sen naaman aina lämmitettyä. Mutta juodaan nyt täällä sitten, en ehtinyt kuin yhden kupin juoda kahvia, sitten fast, tosi nopeasti söin breakfastin. Ja sitten äkkiä pois sieltä saunasta. Joten juodaan toinen kuppi sitten täällä. Eikä siinä mitään, käy se mulle, tässä on mukavan lämmin. Täällä se naama ei silleen tuu niin kuumaksi. Jotenkin... En ymmärrä, mikä siinä on. No niin, otetaanpas täältä termospullosta kahvia. Täältä tulee kahvia tällä tavalla. Oho! Painetaan vaan nappia, niin sieltä tulee kahvia. Ei tarvi alkaa keittelee erikseen, vaan sen kun vaan painaa nappia, niin tulee kahvia. Vähän niinku seinästä tulee rahaa. Mä katsoin tossa yhden erään Hollola, onko se Hollolalain? En mä tiedä missä se asuu, mutta se laittoi jonkun kortin vaan seinään ja sit sieltä tuli rahaa sieltä seinästä. Eikö se lopu ikinä sieltä seinästä se rahaa? Joo. Kahvia tulee, kun nappia paina. Keitä? Mitä järkeä keittää semmonen pieni liru kahvia? Sitten, vitsi kun oli hyvää kahvia. Onpas hyvää kahvia. Pitäisikö keittää vähän lisää vielä yksi kuppi taas? Aina koko pannu kerralla ja sitten kaadetaan se termospulloon se. Mikä jäi niinku... Sitten voi... Sit kun tekee mieli taas kahvia, niin sitten vaan painetaan tosta napista, niin sieltä tulee kahvia. Sitten... Varastettu omena on aina parasta. Maistetaanpas varastettu omena. No. Maistuu ihan varastetulta omenalle. En tiedä. Ei välttämättä sovi oikein yhteen, mutta halusin tämän omenankin tähän mukaan. Joo, vähän loppujen lopuksi. Vaikka tässä on kyllä aika mukava lämmin, semmonen ei liian kuuma. Ja, mutta kun tuossa lauantaina oli ihan pilvinen, aurinko ei paistanut ollenkaan eikä päässyt lämmittää naamaa. Niin silloin pystyi keskittyä blenderi ihan täysin. Juman kautta sai aikaiseksi. Sitten innostui, sitten olisi halunnut, sitten eilen niin kuin,
lauantai-iltaan miettii, ei vitsi mä jatka huomenna vielä, mutta sitten, eipäs jatketakaan. Hyvä kun ehtii yhden kupin kahvin juoda ja sitten on pakko jo lähteä, kun kiuas on lämmitetty satana pään sisällä niin kuumaksi, että ei siinä pysty keskittyä ollenkaan. Eli nyt meni se hyvä fiilis, vaikka tuntuu tyhmältä sanoa, että helvetti kun tuli pilveten taivas, mutta olisi niin kauan niitä pilvisiä päiviä, että saisi se kaikki se inspiraatio käytetty. Miten jos ei se tulekaan niin hyvin enää, miten jos se on sitten seuraava päivä taas pilvinen päivä. Sitten pitää vähän, missä se inspiraatio nyt onkaan. Joo, ei toi. On toi vähän liian hankala käyttää. Harmittaa, kun olisi pitänyt vaan ostaa se korkki auki ja korkki auki. Toi on, en mä tykkää tosta. Liikaa liikkuvia osia, ei oo. Just kun tuolla blenderillä, toi on kyllä tommonen, kun hieroo tietokoneella kauan jotain, niin se on sit tulee just semmonen säheltäjä ukko. Ihan niinku tähtitiedettä oli saada kahvit tonne ja sitten luukkukin niinku. Puolet oli lattialla, oli kahvi vaikka kuinka paljon ja aivan säheltämistä kaikki. Ja ruoanlaitosta puhumattakaan. Jumalauta, kun perunat hyppii, saatana. Se on aivan niinku, siis ihan hullun vaikeeta. Joo, nyt tehdäänkin lyhyempi video. Joo, moikka!